säännöllä. Joo. Tää tuli hienosti se siihen kulma päällä nyt. Mutta se eka matka, tää vähän tuntuu, että ei mene millään. No niinhän se oli, joo. Joo. Mutta sä nyt en kato pää auki. Joo, ja sitten kato uutta rutta ja muuta. Juu, juttu, joo. Joo. Ensimmäinen matka, siinä on jännitys sitä kaikkea. Joo, joo. Kyllä. Joo, joo. Ensimmäinen kulma tuntuu. Vieras joukkue. Ensimmäinen kulma potku. Yeah.
Kommentoi pitää, mutta en kyllä.